Mitenkä se nyt sanoisin, mutta joudun työni puolesta, herra Vanaja, matkustamaan hyvin paljon ja otteeni lipsuu. Tarvitsen sairaalassa hieman apua. Herra arkkipiispa, voitte pyörittää maailman murheet harteilleni. Olen Atlas, joka palloa kantaa. Titaani. Tuossa tuokiossa ovat huolenne haihtuneet. Teillä on ainakin loistavat suositukset. Papereiden mukaan te tiedätte lääketieteestä lähes kaiken. Herra Arkienkeli Oulaisista. Vartaloni on ollut lääketieteen temmellyskenttänä jo vuosikymmeniä. Ja suositukset ovat maireat, koska itse ne kirjoitin. Olihan minulla kotonani kynä. Nyt siis herra Arki huolesi kaikki heitä. Alkakaapa kuuluttaa ja väkeä kokoon kutsumaan. Pidetään ensimmäinen käskynjako, tiitys ja rippi. Kristiina, mitä sanot? Eikö olekin tehokkaan tuntuinen kaveri? Herra arkkiatri, teina minä miettisin vielä hiukan. Oletteko varma, että haluatte jättää koko klinikan tuon vähäpäisen miehen käsiin? Herra arkkitehti! Kuka on tuo rintala imettäjä ja millä oikeudella hän haastaa minut turinajaisiin? Hän on Kristiina Isomunkki, hän on vain sihteeri. Hän on siis mitätön moukka, alainen. Älkää häntä kuunnelko, please. Kutsukaa kansaa kokoon.